Okei. Mika Ojala. Oli aika makea voitto varmaan. Kyllä, ihan mahtava taisteluvoitto. Joka jätkä pisti itsensä peliin. Ja yksi maali riitti tänään, oltaisiin voitu tosiaan muutama pistää enemmän, mutta hyvä, loistava nollapeli ja 3 pistettä. No, sellaisia huomioita pelistä ainakin oli se, että ensimmäinen puoli tuntia oli ihan totaalista Interin pyörittämistä. Sitten hiukan niin kierros laski vähän ja ei koistaan kupsia päässyt peliin, vaan lopetti vähän niin pelaamisen siinä. Joo, just näin. Meillä oli tarkoitus se, että alku vähintään 20 minuuttia, että mennään semmoiselle höyrylle taas, että vastustaja ei tiedä, että mihin ne on tullut. Ja onnistuttiin hyvin ja saatiin se avausmaali siihen. Sitten tosiaan vähän laskettiin sitä pressiä ja kupsi pääsi ehkä vähän hallitse peliin, mutta ei ollut mitään niinku vaarallisia paikkoja, puolustettiin hyvin kyllä. Meillähän oli hirveä määrä maalintekopaikkoja, siihen semmoinen puolen tunnin aikaa jo. Joo, kyllä. Mikä siinä on tapahtunut nyt, kun tänään ainakin just nyt ei puhuta sun syötöstä, mitkä aina on laadukkaita, mutta tänään niin muutkin pojat heitti semmoisia 45 metrin syöttöjä, mikä tuli ihan nappina sun jalkas melkein voi sanoa. Nyt tuli varmaan 5-6 semmoista ihan unelmasyöttöä. Niin. Kyllä, joo, se on ehkä sitä, että nyt me aletaan niinku tietää jo, me ollaan sen verran pelattu tätä samaa niinku ryhmitystä, että 3 alhaalla ja wingbackit ja 2 keskellä tai 3 keskellä ja 2 ylhäällä. Jokainen tietää oikeastaan ne paikat, missä pitää olla, kun pallo on missäkin puolella kenttää. Nyt alkaa niin kuin löytyy laatua jo. Et varmaan tämä kenttä auttaa myös siihen, kun kelit paranee, niin kenttä paranee myös. Niin, ettekin on ylös nurmikosta ihan varmasti. Kyllä, onhan tämä niin kuin, nyt alkaa niin kuin olemaan todella hyvässä kunnossa. Et onhan tässä kiva pelaa. No sä taas maalisyöitä, niitä on tullut tolkuton määrä tänä vuonna tullut. Ja niitä olisi tänä voinut tulla 3-4 lisääkin, jos pojat olisivat sitten pallon sisään maaliin vaan. Mutta sellainen asia, nyt kun sä oot kuitenkin oot vähän niin kuin konkaripelaaja jo. Ja nyt on taas tullut uusia nuoria kavereita tuohon joukkueeseen nostanut Aation ja nyt Mikke tuli ja Hoskonen tuli kentälle. Niin miten treeneissä muuta, niin olette nyt sitten, oletko sä samalla tapaa tukenut niitä nuoria pelaajia, mitä aikana sua on tuettu silloin, kun sä oot ollut nuori poika? No kyllähän me yritetään noitten Furkan ja Henkan ja muitten, ketä kokeneempia siellä on, niin koitetaan antaa neuvoja ja potkii jätkiä perseelle. Mun mielestä siellä on kaikki niin kuin osoittanut sen treeneissä. Nyt tekin meiltä puuttuisi tiettyjä tärkeitä avauksesta, niin jätkät paikkas loistavasti tänään. Et siellä on niin kuin hyvä tekemisen meininki ollut jo pitkään ja sen niin kuin, se on tosi tärkeää tämmöisessä pitkässä sarjassa, että meillä on niin kuin laajuutta ringissä ja jokainen pystyy täyttämään sen roolin, kun paikka tulee. Ja tänään taas nähtiin se, niin kyllä niitä. Kyllä jätkät ja nuoret jätkät varsinkin, niin hyvin on hoitanut hommassa. Kunkkuhan sanoi, että ennakkoasti, että keskenttäpelaajan tehtävä ei ole tehdä maaleja, vaan sen pelata palloa eteenpäin ja taaksepäin. Ja joku puolustaja tai hyökkäjä tekee maaleja. Tänään puolustaja teki maaleja, teki omia maaleja, tekikö sun kulmasta? Joo, kyllä. No siinä Kunkku ja Alvaro on nyt pelannut muutaman pelin yhdessä siinä, niin he repii ja raastaa ja pelaa loistavia palloja sitten taas ylöspäin meille sinne. Mutta ollaan saatu erikoistilanteitakin parannettua ja ollaan niissä vaarallisia. Loistavaa, että nyt osuttiin taas niistäkin. No tosiaan nyt vielä sen verran, että tuolla pressissä Kupsin valmennus sanoi, että he epäilivät, että se maali ei pitänyt hyöksy, koska Interin maalivahti ei protestoinut. Mitä sä luulet, missä tilanteessa Aati alkaa protestoimaan? No niin, se aivan sitä just, että kyllähän se on niinku kerrankin loistavaa niinku tuomarityöskentelyä. Linjuri oli hereillä eikä lähtenyt suoraan niinku keskiympyrään päin. Eihän siinä Aati voi mitään muuta tehdä kuin keskittyä tilanteeseen ja noin tulee niin nopeasti. Mutta hyvä, että otettiin pois, koska selkeä paitsihan se oli. No miten me tämä nyt säilytään tämä drive nyt pääsitte? No ei siinä, ei pidä miettiä liikaa sitä, että nyt on niinku 4 voiton putki tai muuta. Nyt taas palautellaan ja valmistaudutaan seuraavaan peliin ja mietitään, että se on taas yksittäinen peli ja koitetaan hakea siitä 3 pistettä. Jalat maassa, mutta ollaan nälkäisiä. Okei, kiitos sulle Mika. Kiitos.